Siinäpä se viikko vierähti. Kyllä lämmin viikko. Kesä. Isot harppaukset. Läppäsin nämä vedet ihan kerta heitolla. Nyt hypättiin siihen aikaan, että nyt voisi sitten haaveilla siitä, että se siika lähtisi liikkumaan. Se on varsinaisia niitä semmoisia isoja vesiperhoja. Ei kyllä vielä näy, mutta tuossa on tuota pienempää hyönteistä kyllä. Mutta sitä mitä tuolla pinnan alla on, niin sitä tässä ei oikeastaan edes tiedä. Siellä voi olla semmoista eläinmaailmaa, mikä laittaa myös sitten siijat liikkeelle. Tosiaan tää on semmoinen aika, että tähän aikaan niin minä kokeilen tästä nyt sitten ihan näiltä matalammalta paikoilta pikkusen tiheemmillä verkoilla. Elikkä nyt mennään tommoseen 45 verkkoon, niin kokeillaan, että josko se siika tuota kävis tässä matalassa. Mulla ei tässä kun tasan vuorokausi aika nyt pyytää, niin mä laitan vaikka 50 tämmöstä perinteistä paikkaa, mistä minä nyt aikanaan oon näitä siikoja saanut. Vähän huonommalla menestyksellä viime aikoina, mutta kuitenkin. Elikkä tämmöseen, no suurin piirtein ehkä semmoiseen niinku ahvenveteen, mutta kuitenkin niin, että nämä verkot tulee tämmöisille paikoille, missä olisi vähän tuota vesikasvillisuutta, tuota kortetta ja semmoista. Ainakin oma kokemus se, että se kala liikkuu paremmin semmoisissa paikoissa. Ei niinkään noissa karuilla rannoilla. Varmaan johtuu osittain siitä, että se hyönteismaailma voi olla parempi noilla paikoilla, missä on jonkun verran tuota kasvillisuutta. Lepposia kelejä. Nämä on, eihän näissä mitään keleissä ole mitään vikaa. Kyllähän se tietysti se kalamiehen kesä on siellä viileämmissä vesissä. Pikkukaloja, valtava iso fari. Joo, se voit olla siijat noittenkin perässä. Tänne ihan rantaan. Kyllä tästä ruohikon reunasta. Perinteisiä pyyntipaikkoja. Ei ole uusia hakemaan, vaan luotetaan näihin. Noin. Nyt on verkot viidessä paikassa rannasta aina tuonne syvempään muutama verkko. Muutamassa kohti verkot tulee sinne jonnekin 5-6 metriä, mutta ei sen syvemmän.
isoa ahventa. Täällä pitää varoittaa vähän. Yhdestä verkosta. Ei oo totta. Olipa yllättävä ensimmäinen paikka. Jatko voit jarrutella kolme metriä vettä. Neljä metriä. No. Kohtuullisen kokoinen. Kutu ahven hauen sisällä. Tämä on varmaan jo joku 300 grammaa. Onko
siellä muuten. Siika. Siika. Tässä onko muuta? No eipä sinne tajia paljon sopia. Kerälläpäs verkot nyt pois. Vuorokausi on tässä täynnä ja välisiulaskin tuli tehty. Oli kyllä tarkoitus, että käydään vähän niin kuin porukalla vähän veneilemässä ja katselemassa, että onko siellä tarvetta puhistaa verkkoja töhnästä ja irrotella mahdollisesti sattumaan hauet, mutta siellähän tuossa yhdessä paikassa oli sitten kala ihan kunnolla. Ihan poikkeuksellinen kalantulo oli kyllä siinä. Siikaa ja reilusti ahventa ja hyvä kokoista ahventa. Että oli kyllä hyvin tuota poikkeuksellinen saalis. Siikakin oli mennyt, että siikaahan tässä niinku kyllä tavoitellaan, että katsotaan, olisiko nyt yön jäljeltä sitten siika liikkunut. Ja kyllä mä nyt odotan, että se on sitten liikkunut tuolla kohtalaisen matalassa vedessä tuolla rannan lähellä. Ahve ainakin on yksi. Ihan hyvä kokoinen. Kyllä on yllättävän hyvin tämä ahve. Täällä lämpimällä vielä nyt liikkeellä. Viime viikolla kyllä tuli julistettu jo niin monen kertaan, että sitä ei enää tule. Sitä ei enää tule, mutta kyllä sitä nyt tässä jonkun verran on. Eikö ole ihan pientä ne vuodet on veljeksiä, että tässä vuodessa on nyt tuota, tämä on hyvin poikkeuksellinen vuosi muutenkin ollut tämän kalastuksen suhteen ja sanotaan, että nyt tämä positiivinen puoli tässä sitten, että kala kulkee tähän aikaan, niin otetaan se nyt vastaan. Yleensä tämmöstäkään haukea ei enää niin kuin tähän aikaan juurikaan tule. Nyt on kalaa niin paljon, että nyt saa kyllä hauki mennä. Mistä sitä siikaa tältä korkeudelta odotan? Eilen tuolla ihan aavistuksen syvemmällä, eli semmosessa reilussa 4 metrissä. Ei ollut
siika liikkeellä nyt tässä. No ei tainnut olla tässäkään paikassa siika käynyt tässä. No, kyllä se. Hiljasta nyt on näillä paikoilla. Kyllä se kovasti tyhjää on. Ei oo siika eikä muukaan kalaa liikkeelle täällä. No niin, ei sen pitänyt tuulla, mutta tuossa on semmoinen pikku matalapaine. Vähän sadekuuroja pyörittää nyt tässä. Vähän tätä tuulta. Tätä kuitenkin täältä vasta tuulee, niin ei lähetä tuuliajolle. No. Joo, siinä on. Taas tämmönen vähän pienempi ahve. No, nyt on sen verran tullut hyvin kalaa, että noin virkeä, niin päästetään kasvamaan vielä. Joo. Eipä se ollut kuitenkaan niin kokonaisuutena, niin siika liikkeellä täällä. Ehkä se nyt ei niin kuin silleen semmoinen ihan järisyttävä yllätys ole, mutta kyllä se vähän nyt toistuu vieläkin se, mitä minä tässä olen manannut, että se on tuo siian liike aika hentosta ollut nyt viime aikoina. Sieltä se pääsee taas. Se sieltä aalto nousemaan. Kirjataan pois näytästä. Joo, tämä oli silloin parisen viikkoa sitten, niin kohtalaisen tyhjä paikka. Ihan sama paikka. Ihan täysin identtisestä paikasta lähdetty liikkeelle. Ja nyt se tavallaan erottaa sitten, sanotaanko tämmösen ajankohtaan nähden, aika semmosen normaalin, voisiko sanoa, että heikon saaliin siitä, että kala tuli loppujen lopuksi tästä tosi hyvin. Ihan mielenkiintoinen paikka. Miksi se ahven, isompikin ahven tässä nyt sitten on? Ja nyt tietenkin, jos täällä kalastelisi tästä, niin kyllähän tässä alueella kannattaisi sitten verkkoa pitää. Mielenkiintoista nähdä, että mitä sitä yöaikana sitten on tässä tapahtunut. Yleensä kuitenkin tuo yöaika, niin ehkä tuo aamuyö, niin kalan liikkeen kannalta on sitten kuitenkin sitä otollisinta aikaa. Tässä oli aika tasaisesti ja se siikakin oli vielä täällä vähän syvemmällä. Toki monestihan ne kalat
on myös tietyllä tapaa niin kuin, vähän niin kuin paikkaa kaloja. Että ei sinne välttämättä ihan heti uusia kaloja tähän tulekaan. Ikävästi painaa tuo tuuli tänne alaspäin tätä venettä. Ei oo enää toi ranta jäljellä. Joku sinä nyt potkii. Aukihan se on. Auki on laittanut sykkyrälle ison pätkän tuota verkkoa. Käytännössä koko verkko. Kyllä sen pussiin, se on itsensä tuossa. Otetaanpas tuo verkko ensin tuosta pois, niin otetaan sitten hauki irti. Joo, näin se täytyy sanoa, että nyt puoli vuorokautta. Oho, nyt siinä on kyllä tosi iso hauki. Sitten siinä on vielä ahven. No oli siinä kuitenkin tuossa ihan rannassa jotakin. Tätä mä jotenkin yritän tästä. Liekkö samoja haukia, joita on? Tehdäänpä sama juttu tuolle. Siinä on hyvä ahven, toinen ahven. Joo, ja kyllä se tämä yksi paikka nyt oli se. Siinä tulee vielä ahven. Ja nämä on mennyt jo eilen. Se on mennyt tänne. Joo, se irtosi onneksi, se oli sen verran pieni. Joo, oli siinä rannassa kuitenkin taas tällä paikalla kasakala yhdellä paikalla, eikä missään muualla juurikaan kuin tällä kohti. Näin se vaan menee, että näitä kannattaa kokeilla eri paikoista, että vaikka näyttää, että mitään ei tule ja ei mistään saa mitään. Kyllä niitä vaan jostain sitten menee, kun jaksaa kokea. Siika ei ollutko se yksi. Siitä lähdettiin tavoittelemaan. Nyt tuli ahventa reilusti enemmän kuin ajattelin. Siinäpä se voi olla syy ahvenen tulolle siitä paikasta. Eli tämmöistä pientä muikkua on näiden ahventien maassa. Olisiko niin, että tämä hottamuikku on tullut syömään siihen nyt rantaa jotain ravintoa, niin se on sitten vetänyt nuo ahvenet mukaan.